missä tulee ottaa vastaan. Juu. Ne on varmaan jo siellä ammolla, että varo vähän sen auton kanssa. Okei, squad one. Väärät set. Lähdetään etenemään ammohillia kohti. Katsotaan mihin asti päästään. Rakentaako Squad 1 tänne Bobi? Näin mä. Pelkään, että tulee Super Bobi jälleen. Hyvin mahdollista. Hilltopilla ei olla vielä edes saatu häviä pystyyn. Minkähän takia ne sinne rakentaa? Ja siinä on nyt mitään vittu järkeä, jos meillä on tää. No tää on ollut ylijuoksua nää viime tepelit, niin... No niin joo, joo. Kai ne haluaa ottaa varman päälle. Jep. Sä voit jättää sen transportiin johonkin. Tai käyttää sen edelleen, siinähän on suplyä. Pystyt ottaa lisää miinoja. Käydä laittaa vaikka etelämmäksi vielä. Ammolle on niin lyhyt matka, että päästään kävellenkin. Joo, ne on varmaan kaikki ammolle puskenut ne viholliset. Saa nähdä. Niin, jos se on vielä, niin kohton ainakin. Nyt paukkuu jo. Joo. Joku vaan lähelle, niin laitan ralle. No niin, lähdetään puskeen. Vitonen tarvitsee apua. Koitetaan ottaa tää vestipuoli, nosta siitä mäkeä ylös. Mikäs se oli? Jaa, hyvä kysymys. Sä omaa miinaa ajanut. En, kun mun miinaa on vielä tuo maassa. Mä ehtinyt laittaa toista. Räjähti vaan ja se oli siinä. Joo. Oisko Tommissa? Joo, käppi alueelle vaan. Saadaan tänään. Mistä lähtee ne tälleen on? Southwestissa. Niin, en tiedä. Southwestissa ei ole porukka. Southis on ruukka.
Se on siinä tien toisella puolella. Kuulemma mässä. Meikäläisen ruumilla yksi. Joo, mä tunkan. Joo. Ne viskoo savuja siellä. Mikäs tää ammo hillitään katkella? Täällä ihan bunkkerin lobbissun porukka. Sano uudestaan nää puhuttaa. Bunkkerin lobbissin porukka. Okei, okay, ne on jo siellä päällä. Vitosen luona. Vissi joku yksinäinen sankari. Selvä. Ampuu mua, saakää se. Siis. Siinä on crash vasemmalla alhaalla yksi. Juu, pois. Mikä hoton tilanne sitten on saada medikkiä tänne muhun päin? Missä sä oot? Rässin takana. Elikkä tää puoli siitä bunkkerin asetelmasta. Mä tipuun. Katota, täällä on puoli joukkueet kuolle. Okei, no mä rälli sit. Koita ottaa vauhtis. Yes. Täytää heitellä granaatteja tänne. Siis se tulos mukaan. Saudiistista puskee lisää. Onks meni crashin ruumilla? Useampi ukko. Tulee Eastista. Southwestistä toi kanssa. I'm out of ammo, so. Throw nades to the east. They're really close, they're really fucking close, boys. Banzai incoming. Ready. Okay.
15 sekoa. Yksi pauni. Yksi tuo. Jatketaks mun luo, niin saadaan ralli. Juu. Uusi ralli. Koko hilli on melkein enemmän täynnä. Siellä oli yksi enää oma elossa. Puolella maassa. Lukko. Hilli juurella. MG makaa jossain tuossa merkillä. Kopy. Vittu, mä sain sen. Jes. Mahtavaa. Vähän edes. North of the house. We have se toinen on ollut. Mä sain sen. Millä mallilla on ammo? Ammoa käpittiin ainakin vielä äsken. Joo, se on kävi 75% meillä. Voi lähteä tulemaan sieltä Fortressilta. Ei vittu, ei vittu, ei, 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 näin. Taka, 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 taka. Mä en tiedä, onko sinä rakentaa tänne superfobia vai mitä. Näitä on yhtään ammuksia. Vähän vittu. Tuo ei yhtään näin. Venäläiset hukuu tohon maastoon ihan täydellisesti. Joo. Yeah. Yep. Sä hävit vai rallit? Ai peris. Tuleeko Vestimäkeen jo ylös? Tulee, se on, tai siinä pohjalla on. Mä sain yhden sinne tapettua, mutta sieltä tulee lisää. Se on totta, niitä ei saatana nää yhtään. Granua vaan siin, granua sinne, niin... Kuka nostas? Iisti puolelta tulee tietä pitkiä yli sieltä vitosen rallipointin oikealta puolelta. Heittää savua vestistä. Juu, vestis edelleen. Ei Jeesus, tosta pääse kyllä lävitte. Ottaa vaan sitä rallilta, jos on kuolleena. Sieltäpä... Paremmin. Ei se muuten. Tässä siis
probably the one I've ever done. Boys, stop close. Everybody. Venäläisiä ei kyllä yhtään millään erota tosta saatavuusikasta. Ei vittu, se on viisti puolen lähe. Kaikki on kuollut tohon päälle. Joo, ei noin saatana hyvää maastokuvia oo oikeesti kenelläkään. No sieltä spotti itse tuli. Ja eteläpuolella suoraan hävistä. Ihan lähellä. Mitä vittu? Jep. Sorry. Hello. Hei. No on ihan vieressä. Vilin ruumiilla. Ampu millistä kaali. Omatkin ampuja. Voisko se ollu oma sit? Meidän rallilta kuoli yks äi. Se on taas jo sankari vesti puolella ilmasta. Älä herra, siellä on ralli. Mun ralli pystyy. Yks kiipee rinnettä taas. No ampuu taas vesti puolelta. Ne tulee joku nortti rinnettä ylös. Rällillä ampuu vesti puolelta, varokaa. Kopy. Ei niitä näissä. Ei näkyy valojalla. Löydätkö niitä katoja? Vihun ralli alhaalla, mutta ei. Hyvä ei näy ketään. Joo, löytyi, kuoli. Kuka ampui rallille? Hyvä. Joku lähellä grass. Kyllä siinä mun mielestä oli, mut missä mä liuun sitä rinnet alas. Tuleeta. Eikä täällä vestin puolella on nyt vähän aikaa näkynyt yksittäisiä
Ei ainakaan niinku koko squadilla oo tullut. Habilla. Habilla jo. Ne kaivaa häbi. Habilla ne. Äijät sisään. Okei, sovinnakkaa train stationin Fobille, kun se on pystyssä. Kuolleet train station. Onko se käppi pitkällä? Tää yli. Neutraali. Aamin jää. No niin, lähdet menee etelään vaan. Ei väliä vaikka kuolee. Spawnit sitten treenille. Kopi. Saat Eastissä train stationilta vihollisen vehi. PTR ilmeisesti. Vihollin sen squad leaderistä Eastiin. Mennään vaan edelleen. Lati täällä mun mukana. Täällä on yksi Petteri, mä yritän sen saada alas. Hyvä. Entrancelle. Joo, just se pyydettiin, nellainen pyysi. Käännetään meidän mainille, pistetään ralli tähän ja... Kaikki vaan lähtee tonne mainia kohti. Selvä. Hoto, siellä on kolme pihutaa, kaksi ainakin siinä sauttiin ihan steikäläisestä. Joo. Meikäläisestä. Hotosta. Joo, mulla on mainio. Mainia kohti vaan. Siinä edessä on. GG. Nice. GG. Hyvä homma. Well played.
Kiitos, kiitos. Voitto oli. Well played, everyone. Kyllä. Everyone. Well played. Lux, Rospi ja Lapmannen. Tekää. On tätä kyllä pitkään odotettu. Men vilken skål blir bäst? Kolla nyt, grabbar. Vilken skål blir bäst? Mitä? Ensimmäinen kierros tässä joukkuessa heti tuli voitto. What skål blir? Siitä se johti. Yes. Tästä se alkoi.